Huomenta. Se on lauantai-aamu. Hommat alkaa mennä vähän huolestuttavaksi. Mulla alkaa nimittäin ruoka loppumaan täältä. Viimeiset 3 päivää meikä on syönyt pelkästään nuudeleita, koska niitä on ollut tuossa tarjolla. Mutta nyt on enää riisiä ja valkosipulia. Eilen tupakatkin loppu, niin sitä on ensimmäistä kertaa varmaan pariin vuoteen, että yli vuorokauden ollut polttamatta röökiä. Yllättävän hyvinhän tuo on mennyt. Tämä on aika optimaali olosuhteet tuommoiselle röökitauollekin ennäs. Että ei ole pahemmin silleen sätkyttänyt. Kyllä tuossa aamulla vähän minä rupesin miettimään, että missä ne tumpit on, mutta minähän olin heittänyt ne pois ja no kaikki röökin stököt, niin ei siitä sitten, mutta pääsin siitäkin yli. Ei tarvittanut lähteä poimimaan maasta, niin kuin junnuna tuli tehty. Siihenkö jäit? Moni! Nyt alas! Moni! Moni, tule! Saakeli mikään koira. Onko pikkusen änkyrä? Täällä on naapurin koirat, jotka on uroksia ja kaikki. Niin. Tämä aina menee näiden maalle ja sitten kussee tänne ja paskantaa tänne. Ja sitten jää oikein tahalleen katsomaan, että milloin ne tulee. Ja sitten ne tulee haukkumaan. Ja sitten minun pitää vetää sitä oikein ja alkaa kovistella. Ihan niin kuin se käyttäisi minua hyväksi tässä sitten, kun minä aina kovistelen noita naapurin koiria heti, kun ne koittaa hyökätä päälle. Niin tämmönen tämä on. Moni, nyt tulee. Moni! Moni! Heti! Meikä huomaa, että meikä tupakoimattomuus, niin valitettavasti Boni saa nyt kärsiä meikä ärtyneisyydestä. Kyllä meikä koittaa olla vähän helpommin, mutta saman tien alkaa kyllä vituttaa niin suunnattoman paljon, kun toinen alkaa jotakin johtajuuspeliä pelaamaan, että kumpi tässä johtaa. Kyllähän se siitä sitten. Se ei saakeli, aiheutanko minä tämän jotenkin nyt ilmeisesti, kun ei tämä normaalisti nyt näin mene. Koko ajan vittu jää johonkin istumaan ihan tahalleen silleen, niin kuin eka alkaa nykimään ihan täysille ja sen jälkeen kun ei pääsekään sinne, kun ei päästä menemään, niin sitten jää vaan vittu löhöämään tuohon maahan. Ei hyvänen aika. Kylläpä alkaa tekemään ihan. Nyt kyllä olisi aika pakko saada nikotiini ja alkaa huomata kyllä, että tosi vitu hätäinen on oikeesti pelkkää itkettää. Istuttaa sitten tässä niin kauan kuin Boni tahtoo. Tai ei, kun sitten istuttaa ylikin sen verran. Minä hetterin ihan lapselliseksi nyt. Minä istun kauemmin tässä kuin Boni. Ihan varmasti. Minä istun kauemmin. Minun kanssa en pidä alkaa leikkimään tämmöistä. Oi kun täällä on. Tässähän vois vaikka pari tuntia ottaa aurinko. Oi. Mulla loppuu kyllä kärsivällisyys kohta. Ihan kuin ois kalaa koukussa. Vähän kuin ois nykässyt. Kyllä minä tämän pelin vielä voitan. Tämä on selvästi me mököitetään toisille. Boni käsi minun selään, kun minä käsin siihen. Menneekö tämä ihan lapselliseksi? Kyllähän tämä menee. Tuleeko sitä oikeasti itsestäkin tämmönen iso vauva samaattiin, kun ei saa tupakkaa? Perkele. Suunnaton epätoivo. En tiedä, ehkä sitä niinku itse vaan alkaa tekemään sitten väkisellä niitä hankalia tilanteita päässeen. Vähän niinku tämäkin. Ei meillä ole ennen ollut mitään ongelmaa, mutta yhtäkkiä sitten niinku on. Heti kun ei oman tahon mukaan mene joku asia, niin saman tien on niin pöyristyttävän ahdistavaa oloa. Enköhän minä pyydän vaan anteeksi Bonnilta ja koita olla ymmärtäväinen. No nyt me tehtiin sovinto jo. Minä annoin vähän maharapsutusta ja pyysin anteeksi, niin eiköhän me nyt ole taas kamuja. Vai mitä? Kyllä. Boni meni puun alle.
Vai menikö puu Bonin ylle? Kaksi päivää röökaa, mutta kyllä tän on 2 ja 2. Kyllä voin sanoa, että alkoi tulla jo vähän hätää housu. Kyllä se on vahva koukku. Mutta vähän menee päähän. Kävin perinteisellä tupakkapummilla. Kyllähän tästä on päästävää eroa, eihän tässä ole mitään järkeä. Tyhjää. Koiran ruokaa. Tyhjää, tyhjää, tyhjää. Mausteita. Riisiä. Tässä on nyt virallisesti meikä loput saa. Ihan vitun kuin varisia. Jestasko kaunis puu. Kyllä. Perkele. Täällähän aita tuli vastaan. No kato, tässä on reikä. Mehän päästään tästä. Oi, kato, paremmalla ei. Oi. Näistä ja mennä. Boni, tule tänne. Boni. Boni, ei. Ei me. Boni, tule. Oi. Kato, siellä on toinen koira. Boni, nyt tänne. Boni! Saakeli viekkö, koittaa toisen koiran kimppuun käydä, joka meni piiloon ihan kun katsoi. Salapoliisi Boni katselee olan yli jatkuvasti, että missä näkyy toinen koira. Sinne puskaan se jäi. Tämä on kunnon ärhäkkä narttu tämä. Jos miettii, että rannalla on muita kulkukoiria ja uroksia, jotka pahaa äänisiä on, mutta sitten kun menee Bonin kanssa vähän nuuskimaan, niin arvo kuka voittaa. Niissä nuuskimisleikkeissä saa aina niin ja toiset koirat kakkoseksi. Lähtee kivekset heilua ja jalkojen välissä karkkuu yleensä kaikki urokset saman tien. Mä en nyt oikein ymmärrä tätä hommaa, kun tänään on maanantai-päivä ja meikä sanoo, että meikä lähtee maanantaina. Mutta tänne ei ole vieläkään tullut ketään ja kello on 4. Viimeinen bussi lähtee puolen tunnin päästä ja. No eipä meikälle ole mitään soiteltukaan tai infottu, niin vähän on semmonen fiilis, että meikä on unohdettu tänne. Meikälle ei ole myöskään mitään ruokaa enää jäljellä, niin
On vähän nälkeä tässä, mutta onhan minä ennenkin ollut syömättä, niin ei se nyt silleen, mutta niin. Olisi se kiva tältä joskus päästä lähtemäänkin, mutta eipä tänne voi vaan niin. Laitoin vähän haisemaan. Käytiin justi Bonnielta lenkillä ja eka kertaa näin apinoita täällä metässä. Oli 10 jotakin semi-isoa pitkään tässä apinahyppi tuolla puussa ja mä kattelin tulla kattoon vielä täällä. Apina! Ei minusta ole kyllä luontokuvaajaksi, sen voi sanoa. Siis tai kyllä minusta saattaisi olla, mutta ehkä pitäisi olla vähän erityyppinen mentaliteetti tai jotakin. Aina kun minä koitan saada kuvaalle niitä elukoita, niin sitten ei ole joko kameraa tai sitten ne vaan justiin häipyy jotenkin kamerasta. Joku pirun negatiivinen magneetti tässä meidän linssissä, että niin. Voi. Linkit someihin kuvauksessa.